Tämän päivän oppimisessa digitaalisuus on keskeistä ja videotuotanto on yksi tärkeä osa sitä. Me haluamme näyttää, että me osaamme ja opiskelijamme osaavat. Videoista on moneksi. Opintomoduulien kuvaukset ja orientaatiot, oppimateriaalit, haastattelut, tehtävän annot, palautteen anto, arviointi ja itsearviointi, työprosessien kuvaukset, ohjeet, harjoitustyöt, osaamisen kuvaaminen ja todentaminen, vain mielikuvitus on rajana. Sekä opettaja että opiskelija voivat tehdä videoita ja hyödyntää niitä. Kynnys tuottaa on matala ja välineet ovat helposti saatavilla. Kaverista voi olla apua vaikkapa kuvatessa tiettyä toiminnallista tilannetta. Videoita on helppo jakaa ja päivittää ja ne ovat aina katsottavissa. Mikset sinäkin kokeilisit?